Mä nauran, kun laittaa meretsanne tänne hakuun, niin sit siinä tulee maito aikana. Eikä! Oikeesti! Se tulee oikeesti. Eka tulee sun kanava, tää kakkoskanava, ja sitten tulee se maito. Katsokaa! Mikä hänen nimi on? Super Smash! Super Smash Bros. Hänen nimensä on Santtu. Ai se on Santtu, okei. Se on Santtu, ollaan. Saapas. Niinhän. Me tullaan Dummen kanssa. Ei se oo Santun näköinen yhtään. Onha. Ei ole, ei. Ite osu. Me puhuttiin täällä ja sit sä sanoit, ömmekä Rita, ja sit sä sanoit, että vitsi mä halusin joskus nähdä meren. Sit mä oon silleen, että odota tässä sama, pysy siinä paikallaan, niin sä tulet näkemään sen. Sit sä oon silleen, ok. Hei. Sit mä oon silleen, pysy vaan siinä ja odota niin. Odota. Minä otan. No, vittu! Haluatko sä tulla gruppiin, vaikka sä haluat tulla gruppiin? Mä teen nää radat! Aha. Mikä ei sille nyt mikään kauhea kiire ole. Aha. Hirveä paniikki. Et pääse enää. Sillä oli vaan yksi mahdollisuus, et mä käyttänyt sen. Just. Pinkki tulee! Jee! Pinkki! Come, come! Kälä jyppää sinne, kun mä aloitan. Tää on ihan tää musiikki. Tajusin vasta tänään laittaa. No siis se on ihana! Oh, siinä ne menee! Jee! Nakki! Mitä mä repäsin aamulla, kun mä olin edelleen? Mitä hittoa? Mihin sä menit? Mitä hittoa? Mitä vittua? Mihin? Missä me ollaan? Me meen! I'm stuck. Apua! Jep! Ei, nyt mä tärisen tässä! Oletteko te siinä jutussa vai? Missä minäkin? Mitä? Reko ei löydä meitä enää ikinä. Ollaanko me niinku täällä sisässä? Ollaan. Niin, Heidi, kato, mä tulin sun perästä. Niin mä vaan katsoin, yhtäkkiä sä hyppäsit ylöspäin ja sitten sun kaviot pelkästään näkyy. Ei nähnyt mitään, mutta me ollaan täällä kiven sisällä. Mä haluun tohon ton kiven päälle. Ne se pääsi siihen. Mihin sä meet? Mihin sä meet? Mä hyppäsin ylöspäin. Tää jäykkä kouristelee tässä vaan. Hei, mä en tartuttanut sen jäykkäkohdassa. Mä seurasin sua. Joo. Tää särisee tässä. Voi vittuu! Vittuu! Kiin! Mä oon pois! Pääs pois! Jee, pääsin! Voi vittu sunkaa! Nääks mä sua? En nää, mitä hittoa? Mä en pääse enää ton kivelle. Ei sua näy ollenkaan. Kukaan ei tiedä, että mä oon täällä! Voi vittu! Hei, nyt mä näen sut! Hei! Yes, mä pääsin pois! Yeah. Ei näe ikinä tonne! Aa, mitä mä simmasin tosta? Menit maan sisään. What the hell? Dumble, please! Jos sä nyt yrittäisit se, niinku olla olematta Jeesus. Haluan olla Jeesus. Haluan olla Dumblen elävä teistä. Haluan olla Jeesus. Ei! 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 Mitenkään! Ei tää onnistu näin! Dumble, miks sä teit tän mulle? Kuollut ruumis, onks eläviä ruumiita? Mä just tein niitä vaan siis! Mikohan niitä eläviä? Anteeksi, mä oon nyt päällä vähän väsynyt. No niin, no, mutta siis ihmisillähän sopii kaikki sijaan sydämet ja keuhkot ja mitä liian. Niin. Kyllä me ollaan aika samanlaisia sitten. Okay. Ihmet, kukaan ei ole sanonut, että se maistuu apinaa, mutta varmaan kovin moni ihminen ei ole maistanut apinaa. Se maistuu kanalta. Ei! Kanalta! Ei, kun se mokasta kanalta. Ei, ei maistu kanalta. Se tuli niin hyvä kohta. Osta uusi nakki. No... Osta! Osta! Hei! Osta! Mistä me nyt puhutte? Andalusianakista. Mut kun ongelma on se, että mä en edelleenkään tykkää siitä, kuinka se niinku hahmo paukuttaa päätä siihen. Mulle riittää, että mulla on niitä 5 kappaletta, mitä päätä paukuttavia juttuja. Niin tota... Mulle riittää se. Osta joku hevonen, mikä sulla on jo. Miks? Miks vitus ostais 2 samanlaista? Mulla on 2 on tyhmää. Vai itse jos mulla olisi rahaa, niin mä tekisin semmosen SS-käyttäjä, että siinä on vaan 1 hevosta sillä. Mä mietin nyt, siinä kun talli täynnä 1 hevosta. Se olisi hyvää. Mä
sehän olisi tyhmää. Ihan loistavaa. No kun mulla on ne länkkärikanat. Mielikuva! Kanoilla lännehattu päässä. Mä en ymmärrä, mitä sä, siis se on eri asia, että sä keikut sillä tuolilla. Sit mä ymmärrän, että sä kaadut. Joo, niin mä keikuin sitä. No, kyllä sen ymmärtää, mutta sen kun joku on että mä nauroin niin kovaa, että mä tipuin tuolille. No, mä sen ymmärtää sen vaan, jos sä oot yhtä kännis kuin Heidi eilen. Kun reunaltas voi olla. Mä en tiedä. Missä te ootte? Lautassa. Mä oon vähän keikalla. Keikka. Keikka lautta. Kummekin tää heittää meidät pois. Mäkin mietin. Sä oot enemmän missä, kuin missä kohtaa te ootte, koska se yhdestä kohtaa heittää teidät pois. Tiputin asioita. Apua. Mä en tiedä vielä. Joo. Se on inhottavaa, kun ampeinen pistää. Se on kiva. Niin, ja sit kun saattaa lähteä henki, niin se ei oo vielä yhtään. Ei oo siitä kokemusta, vaan kun se pisti mua käteen, kun... Ehkä Reko on parempi, et siitä kokemusta. Joo. Ai mistä? Mä kaksi kertaa pistänyt, mutta pistänyt henki. Jalkaa. Ai jaa. Mistä sä tiedätte? Mä oon oikeesti kuollut. Eli siis mä en tarvitse nyt sitä unikirjaa. Unikirja. Uni! Kun te kuuntelette joskus. Sä sanoit uuni. Niin sanoin. En varmana sanonut uuni. Kyllä mä kuulin ainakin, että uuni. Sä sanoit uuni. Sä pidensit sitä uuta. No. Sitten kaksi uuta. No uuni, sit vittu. Se kiipis 90 asteen kulmaa, että se voi mennä nuoleen mineraaleja. Aha. Mitä hittoa sä selität? En mä tiedä kans mitä sä selität. Muista, jotka kiipee 90 asteen kallioita nuolemaan mineraaleja. Miten te ette voi tietää tätä? No kyllä mä tiedän, mut mistä sulle tuli yhtäkkiä se mieleen? No kun toi SSO-tyyppi oli sitä 90 asteen seinässä seisoo. 90 asteen seinässä. Stinkä kallio, mikäli. Mitä hittoo? En mä tiedä. Kauheena. Mä spämmättiin tänne, kato suruhymiöitä ja sitten Donna on silleen, mitäs te täällä surette, ja sit mä spämmään lisää suruhymiöitä, niin sit se on silleen, mitä Reko on tehnyt, sit mä oon silleen, miksi sä luulet, että se on minä, joka on tehnyt jotain? Kenet minä viskaan tunne jonnekin jorvakoon? Kuka hevonen haluaa hypätä ensimmäisenä jorvakoon? Pintti siellä vapaaehtoisena olisitko? Sä oot tekenyt mieli ostaa tää hevonen. Miksi sä heidän ostit? Heidän. Miks sä heidän ostit? Koska mä tykkään tästä tanssepö. Miks mä kuulin, että... tykkään siitä, kun sä ostat sen. Eiku siis... Mitä koska sä ostit sen? Miks en mä osaa päättää? No siitä vaan painat random ja eka mikä no, tulee. No kun mä haluun sitä nyt mä löysin jo niinku taltautua. Mitä tekee randomilla? Minä teen aina randomilla. Häh? Ei silleen saa tehdä. Mitenpäs? Pitää olla pitkää joo. Kar. No niin, mitä te nyt sanoit äsken, että sä tiedät? No mut... Mitä vittu? Tää pitäis pekkää sekoilua vaan tähän puheluun. Kukaan ei tajuu, mitä toinen sanoo. Ihan selkeä. Ja mihin me ollaan menossa? No sinne issikoille, kun toi Reko on siellä. No, eiku nyt paikka. Mulla on 610 ja mun piti säästää niin hyvin liian. Miks mä otin trailerin? Mitä? Mä mietin kanssa, miten sä nyt hei sulla täällä kotitalli. Sä tulit mun perässä. Vittu! Mikä mua vaivaa? Heidi tykkää tän kamoista niin paljon. Tinkki on se juttu. Missä sä oot? Mä tulen ihan just... No. Tulen täältä. Mistä? Täältä ylhäält. Jee. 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 Pinkki. Pitäisikö meidän ottaa yhteiskuva sit? Herran jumala. Herran jumala. Semmonen yhteiskuva siihen sun pikkukuvaan. Joo, tottakai.
Kaikki menetään silleen... Nyt sit hyppäät. Ei varmaan pääse. Goldi, hyppää. Oh yeah! Just. No haista. Kakka. Mikä on puhehäiriö? No puhehäiriö. No. Et osaa puhua. Niin. Semmonen niinku... Joillain on se koko ajan. Niin. Niin niinku Mirailla kaikilla meillä tässä. Kyllä mä osaan puhua. Sinä ainakin. No minä ja Anu ei ainakaan. Ei osata. Niin. Ai hyvä, kun voin myöntää tämän ihan itsekin. Eikä haluu ottaa kauppaan, kun mä halusin ottaa sen vitun radan. Kauppaan! Kauppaan! Ostaan! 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 Kauppaan! Eiku puoli meni kauppaan silleen niinku... Ai yksin kauppaan. Jätti sut. Mikä sen nimeks muuten tuli? Aa. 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 Mikä sen lempinimi on? Oldi. Aa. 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 Ah. Ah. I didn't get it. Niin mitä? Mä tein hannu. Ihan sama. Oletpa sinä laiskan pulskeja, Ruuna. Mä miesin sano, että sä sanoitko musta, mutta... Oletpa sinä laiskan hevonen, etkä Ruuna. Mäkin olin sillä hetkellä aikaa, että... Jotta pitää Ruuna, kun sanon. Aika törkeetä. Aika helvetin törkeetä. Vittu Goldi, Goldi, please. Goldi. Mene. Mulla tulee koko ajan vaan mielikuva, että koko Golden Hills no liikkuu. No niin, mäkin mietin sitä aluetta. Se on hämmentävää. Sano sitä kullaista jotain. Kultaa. Kultaa nyt tosi tyhmältä. Voi kulta kuule nyt. Sinä et osaa pitää. Voi kulta, voisitko mennä nyt? Mikä juttu teillä nyt siinä on? En mä tiedä. Nothing. On kaikki on rivissä ja sit Anu on siellä. Niin vaan on tää silleen. Mä vaan menin tähän väliin. Ja kun mä olin vaan silleen, move your asses, I'm coming through. Niin koska sä et siis pääse läpi tai en. Mitään. En. Äiti terve! Äiti mä katson sua! Go! Kääntyy jo vittuusti, menee niskat nurin melkein. Äiti! Kaikki äiti, peruuttaa äiti. Täällä. On firme, että nää on kuolleet hevosia. Niillä ei ole selkärankaa. Ei olekaan. Äiti. Ne ovat nyt käärmeitä. Ne on nyt käärmeitä, oh my god. Matelioita. Älä tulee! No niin, nyt kaikki meni pilalle. Aivan haluttu pilata. Aivan tää hyppäs taaksepäin, mitä vittuu. Aivan tekee taikoin. Aivan pakempi pelaaja. Aivan osaa laittaa hyppäämään takaperin. Miksi Nino on hevonen tai Nino on ihan tommonen... kirkas ja mä oon tämmönen pimeä. No, siinä on toi puu. Siinä on toi puu. Tässä ja siinä on puu. Niin, mutta ei Nina oo. Niin, kato, kun se on pimeä. Silleen typerästi. Se menee silleen typerästi. Oot sä rasisti. Mä oon vieläkin pimeä. Sä oot vielä... Mä oon vieläkin pimeä. Heidi, me ehkä tiedettiin taas. Sä oot vielä sunken... Sä oot vielä pimeän puolella. Nyt mä en oo. Eikun nyt mä oon vieläkin pimeä. Sä et oo enää valon... Miks te ette oppi meitä? Koska me ei tehdä mitään hämäräpuuhia, kuten siinä. Sisälmys mokasi, tällalalala. Sisälmys räjähti nyt. Sisälmykset räjähti ja lensi. Kaikkien naamalla. Mä lensin ihan vitusti, mut mä pelosin yksin silloin. Ja tyhmä, kukaan ei nähnyt. Kukaan ei nähnyt. Hienosti lensi jo, kukaan ei ollut katsomassa. Mm. Hei! Oho, vähän se lensi! Miten se nyt pääsee? Wii! Mm. Apua. Miks täällä ei lennää? Huono ei huono. Sisäilinsatama. Mitä? Täh? Sisäilinsatama. Mitä? Miks se sanot on? Niin, se on sun kaveris. Mä en tykkää hännästä yhtään. Mä tykkään, että sillä on päässä. Mä en tykkää hännästä. Häntä pois. Hännät, häntä pois. Häntä pois, klik. Älä hyppää. Hyppään. Älä hyppää. Hyppään. Ei. Miks sä? Mitä hitto? Anu vaan kaatun tai meni silleen kumolleen hevosen.
Ei paljon, mut vähän meni. Teekö te? Liukastuu. On vähän liukastuu. Mitä hittoa? Hän näytti hyvältä. En ottanu sitä, voi vittja! Mikä ääni toi oli? Voi jumala. Mitä se siis, joo. Mä tiedän. Miten kuta kautta sinne pääsee sinne? Sinne, eikö näitä puolta kautta? Heidi, tule! Juoksemalla. No mä oon tehny näitä ikään aikaa tässä. Nyt näköjään. On kusipää. Älä oo. Mitä toi sitä? Sumu, please, pysy pois. Kun se meinaa tulla, tulee semmonen. Ja se on silleen juttu sieltä. Ii? Sit sanot, et ei saa tulla, niin se on okei. Okay. Ei ette tuu. Ei sitten. Taas mulla on kaikki auki. Miks sulla on aina kaikki auki? No en tiedä, ne aukee. Taas se meinas tulla. Mulle kolmio tuli tuolta. Nyt mä totuin jo tähän, mä tykkään tästä laukastakin. Mä oon tottunut tähän jo enkutelkistä niinku. Tää on niin söpö. Eikä mua edes haittaa, vaikka tää on hitaampi. Ei niin. Pony, please! Varmaan sitten kun menee taas semmosella oikealla hevosella, niin tuntuu oudolta. Sit kun menee oikealla hevosella. No. Onks näin vähän? Oikealla hevosella. Nää on leikkihevosia. Pony! Jos mun menee ekalla koulutuskerran suhun hervo, niin miten tätä niinku kestetään nyt taas? No te ette oo kato vielä tottunut toisiinne, niin on vähän hankaluuksia alussa. Tää on villiponi. Niin, pitää kato koulutuskerran ensin. Mitä vittu sä teet? Ei, mitä? Ei. Mitä hittoa? On! Kauhea uuteen valitun. Ei! Lennän! Mitä hittoa? Kun mä tiedän, mun mielestä tää palominen vaan näyttää kaiken puolin orjus. Mun mielestä se näyttää tammalta. Mä sanoisin mun videossakin, että tää näyttää mun mielestä tammalta. No eihän näy. Kato, siinä on sisälmys. No onks tää supernimi ja mikä se sit on? Mikä? Se näyttää ainakin ihan tammalta. Eihän näytä. No mitä? Tää on ruuna! Mäkin katsoin, että se on ruuna. Mitä vittua nyt rekaa? Tää on ihan ruunan näkönen. No ori se ei ainakaan oo. Ei niin. Kyllä Drake oli hirveen niinku... Miten se sanotaan? Mä en tiedä. Mä nyt kadotin sen sanan päästä, mitä mä edes hain. Nipottaja on väärä sana. Nipottaja. Nirso. Ei. Tarkka. Ei. Kun... Mä en tiedä, mitä sä yrität hakee. No kun antaa tosi vähän, silleen vähemmän kuin... Niukka. No kun... Pihi. Pihi. Joo. Mutta peks pihia, ei kun Nirso on sellainen, joka ei haluu mitään. Nirso on se, joka ei syö vitu yhtään mitään, niin kuin tää yks. Niin. Mut joo. Pihi on sellainen, joka ei haluu antaa pois. Niin. Niin Nirso on se, joka ei jätä vastaan, ja se pihi on se, joka ei haluu antaa. Niin. Tässä lapset teille äidinkielen tuttuu. Niin. Opetetaan näikkää tässä samalla. Opetetaan näikkää. Okei, voidaan perustaa SSO-koulu nyt. Mä rupesin kans mieleen. Opetellaan laskemista. Joo. Meidän matka... monta hevosta on tässä rivissä? Yksi hevonen, kaksi hevosta, kolme hevosta. Pitäis meidän tehdä joku tämmönen, niinku että SSO-koulu. Kuinka monta kaviota näillä hevosilla on yhteensä? Joo, tehdään kato semmonen niinku mitä tää aamulla me tulee näitä lasten ohjelmia. Silleen, että osaatko sinä sanoa hei? Sinä sanoa hei? No aika helppoa. No ei, sit
Ne on yleensä sit tota tasoa, niin on pikkulapsille tehtyä. Miks sä juokset siinä? Se on juokissa. Sä vedät mua. Sä vedät mua se puoleen. Noniin. Kuten,